Hirvee. Hampaton lästi, kun ei kalasta tykkää, niin täällähän on nyt sitten maisteltavana säärioisen kalaihvit ja värikkäät hasvikset. Tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. Rykästäänpä siitä kalavua pois. Tästä mä sanon. Kalaihvejä sitruunakastikkeessa, pernapinaatti muhennosta ja kasviksia. Ei kyllä kovin häppöiseltä kuulosta. Mutta ei tuolta se näyttää. Siinä se on höyryävän kuumana. Otetaanpa tätä nyt lusikka rumaan käteen ja kokeillaan täältä näitä rehuja ja perna spinaattihommaa. Annetaan vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Maistuu rehulta. Joo, sitten kokeilemaan kalaihviä. Hyi saakeli. Ei hitto. Tunniko maistu tuore kalalta? Kyllä jätän nuo kalat koskematta, että ne saa lentää mun puolesta roskiin. Syödäänpä tästä nyt vaan nämä rehut ja perna pinaatit. Tää ei nämäkään hyviä ole. Nyt on kyllä hirviä annos. Tähän kalaa tuossa muuten oli käytetty. Vähän loheltamaan. Joo, kirjolohi. Ja turskaa. No ei ollut ihmekään, kun oli hirveän makusta. Sinne pääsee taas kalliit kalapihvit roskapussiin. Joo, ei hitto vietä. Tämä kyllä ainakin tietää, ettei toista kertaa tuu ostettua. Syödään nyt nämä rehut tästä pois, että ihan kaikkea tarvii roskiin heittää. Nyt tuli oikein paha olo, kun kalaa meni maistamaan. Tuo oikeasti maistui semmoiselta pahalta kalalta. Ei tyyliin
joku kalapuikot, niin no niissä ei paljon kalaa olekaan, mutta niitä sentään pystyy syödä. Tuota ei. Mennään vähän tökkiä tämä rehupuolikin täällä, kun täällä on tätä pinaattia. En ole mikään kipparikalle. En syö, saa kalat jäädä. Hirveän makuusta ei pystynyt syömään. Joku annostakaan, niin ei tälle voi antaa kuin 0/5 arvosanaksi. Hyi! Tai jotta ruoka ei olisi liian terveellistä ja saa tuota makua pois suusta, niin otetaan pieni appelsiinin mehu. Tekipäs se höpöä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.